Moi kaikki! Mä esittelen tässä videolla mun nuken ja kaikki sen tavarat ja siis vaatteet ja jne. Eli mähän sanoin, ettei mulla ole mitään nukkeja enää, mutta mulla on tällä hetkellä 2 ja mä esittelen mun oman. Toisen mä ostin pikkusiskolle, joten se lasketaan vielä mun hankkimaksi. Ja niin, eli mä nyt näytän ihan tän mun oman nuken ja tää on nyt alasti, koska mä riisuin sen, että näette tän paremmin. Ja tää on siis tämmöinen ja tää on tää Pullip Akemi ja mä oon aina halunnut Akemia, niin mä hommasin sen. Ja tälle on vaihdettu peruukki. Tää on tämmönen vaaleanliila, mutta se on tämmönen siirrettävä kuin tässä videolla. Sitten täällä on vaihdettu chipit. Nää on Cool Catista ostetut. Mä en oo niitä ostanut, vaan ne tuli tän nuken mukana. Eli mä oon ostanut tän käytettynä. Ja tän on tosi ihana meikki, joten mä ostin tän nuken sen takia. Eli tässä on siis tää, ja tää stock-kroppa on tosi huono, mä tiedän sen itekin. Ja eli mä oon ostanut tän käytettynä 150 plus tietenkin noi kaikki sen stock-vaatteet sun muut. Ja tälle on tarkoitus hankkia Obitsu, koska se on mun mielestä parempi, ja tää on mun 6. nukke. Mulla on ollut 5, eli 7 nukke ehkä. Joo, koska mulla on tällä hetkellä 2, tai mä annoin se pikkusiskolle sen toisen, niin mulla on ollut yhteensä 3 pullippia ja 2 dalia on ollut ennen, mutta mä myin ne ja yhden pullipin mä vaihoin siihen yhteen daliin ja sit mä myin ne, ja koska mulla oli rahapula. Mutta tässä on tosiaan tämä neitokainen ja tän nimi on Jasmin ja näin. Joo, mutta mä nyt näytän nämä kaikki sen vaatteet. Eli sen vaatteisiin kuuluu tietenkin nämä stock-vaatteet, eli tää hame, joka on tuosta hieman rikki, mutta sen mä ompelen. Sitten tää paita. Nää säärystimet. Kaulahuivi. Kuulokkeet, ja toista puuttuu toi puhelin, koska se on otettu irti edellisellä omistajalla. Sitten tämä. Sitten tässä on tää puhelin. Sukat. Nämä on tosi ihanat nämä sukat. Sitten on vielä tää pipo, jossa on tossa reikä. Senkin mä ompelen jossain vaiheessa, tänään pitäisi omella. Ja mun mielestä ole jo muuta stock-vaatetta kuin nuo. Ja sitten tietenkin tää standi. Ja aitouskortti. Eli tämä kortti. Ja sitten tietenkin sen stock-perukki. Ja tää on tosiaan tämmönen littana, niin siksi mä oon vaihtanut ton peruukin tohon violettiin. Eli tässä on se stock-vaatteet ja kamat. Sitten mulla on muutenkin jäänyt vähän nukkeen tavaroita edelliseltä nukelta. Niin nyt näytän nää. Jotkut vaatteet on mun pikkusiskon nuken päällä, koska se ei ole vielä tehnyt itse omia tai mitenkään. Ja tästä puuttuu stock-kengät, koska ne on mun pikkusiskon nukella. Eli nää sortsit, nää on mun vanhalta kaverilta saatu, koska me ollaan nyt riidoissa, niin joo. Eli nää sortsit. Sitten tämmönen matkalaukku, jossa on jotain. Eli mä en nyt saa auki. Tää on hankala saada yhdellä kädellä auki. Ootko mä yritän saada ton auki. Eli täällä matkalaukussa on, sori jos toi kuuluu, koska mun puhelimesta on akku lopussa. Eli täällä on chipejä, eli täällä on nää sen stockit. Eli nää stock chipit. Nämä. Sitten on mun siskon Pullip Sabrinan stock chipit, eli tämmöset ruskeat. Sitten on
Coolcatin chipit, eli nää on noin tullut mun yhden Merl-nuken mukana, minkä mä myin. Ja sitten Facebookista tilattu, ennen kuin mulla ei ollut nukkia, niin yhden tyypin tekemät chipit, eli nää on tämmöset kissansilmät. Joo. Eli mulla on aika monet pari näitä chipejä, koska niitä voi vaihdella ja muuta. Eli niitä on täällä matkalaukussa. Joo. Ja sitten tietenkin mun nukella on kengät, ja nääkin on noin mun toisen nuken kengät, tai no Merlin, minkä mä myin. Tai itse asiassa mä vaihoin sen. Niin nää on sen kengät, mutta mä pidin nää, koska mä en halunnut näistä ikinä luopua, koska ne on tosi kivat. Ja jos mä hommaan nuken, niin sillä on ainakin yhdet hyvät kengät. Niin nää on tämmöset pennarit, joista mä en halua luopua. Sitten on tämmönen laukku. Ja mä en tiedä kenen laukku tää on, kuuluuko tääkin Merlille, mutta en tiedä. Ja sitten täälläkin on tavaraa, eli täällä on vain jotain sälää, eli täällä on tämmösiä kukkia ja tämmönen kruunu tai tiara. Ja sitten täällä on 2 polehtia tai mitä nää on. Sitten silloin tietenkin tämmönen Lalalopsen mekko, eli mun yhden Lalalopsen nuken mekko, joka menee tosi hyvin pullipille. Sitten tämmönen karvapaita, ja tän mä tein itse, ja tässä on vähän purua, koska mulla on noita kaneja. Sitten on 2 itse tehtyä pipoa, tossa on vielä reikä, koska mä en oo jaksanut ommella sitä, eli 2 pipoa. Sitten on, tää on tämmönen ihmetoppi, jossa on tarrakiinnitys. Ja sitten on tää Merlin Stock rusetti, tai tää mikä on pitänyt lähettää sille tyypille, jolla Merl on, mutta mä en oo tosiaan jaksanut. Eli sitten, ai niin, mulla on vielä tämmönen paita, minkä mä oon tehnyt itse. Ja täälläkin on tarrakiinnitys. Sitten ton nuken mukana vielä tuli tämä silmän kiinni laitto ja standin kokousohje, ja tietenkin se laatikkokin tuli mukaan. Ja täällä on sisältö, missä toi nukke yleensä on. Ja sori, mun puhelimesta on akku lopussa, niin kuuluu toi ääni. Niin, eli täällä on toi juttu, missä nukke on kiinni, niin, tai toi sisämuovi on täällä myös, niin mä laitoin sen sinne, koska mä en halua heittää pois sitä. Joo, eli tämmönen. Eli tällä hetkellä mulla on tämmöiset nukketavarat ja nukke. Ja sit mulla on myös toi Pullip Sabrina, mikä on mun pikkusiskolla ja pikkusiskon tekemä peruukki. Ja tällä hetkellä me ollaan tilattu sille 1 peruukki, mitä me odotellaan. Ja näin, eipä muuta, joten heippa!